Palatessaan Mos Pelgon-keikaltaan Din Djarin saa uuden vihjeen toisesta mahdollisesta mandalorialaisesta. Saadakseen tiedot hänen on kuitenkin vastapalveluksena kuljetettava tiedon omaava sammakkorouva ja tämän kudut läheiseen kuuhun. Matkaan tulee kuitenkin mutkia, kun kohtaaminen uuden tasavallan hävittäjien kanssa johtaa haaksirikkoon jäiselle planeetalle. Totta puheen tämä jakso ei herättänyt samanlaisia ajatuksia saman tien kuin edellisviikon jakso. Osittain se johtui varmaan siitä, että odotin jakson menevän yhteen suuntaan, johon se ei välttämättä mennytkään. Joten jakson katsomisen jälkeen tarvitsin pienen kävelylenkin, jonka aikana ajatukset alkoivat virtaamaan paremmin. The Passenger-jakson teemaksi tulkitsin lopulta lupaukset ja moraaliset valinnat. Jakson avauksesta alkaen näemme heti päähenkilön lupaavan jotain rikolliselle ja rikkovan sopimuksen saman tien. Tarinan edetessä tulee vastaan lisää tilanteita, joissa päähenkilön sanaa mitataan. Samoin myös esimerkiksi hänen jahtaajansa joutuvat moraalisen dilemman eteen jakson lopussa. Tulokset eivät ole aina sitä, mitä hahmojen seuraamat säännöt tai asema antaisivat olettaa. Lopulta koin jakson kannustavan omaan harkintakykyyn ja vaihtoehtojen tarkastelemiseen oman moraalin mukaan. Olen jo aiemmin puhunut Din Djarin väkivaltaisen elämän vaikutuksesta vauvajodaan. Tämän takia oletin aluksi jakson menevän syvemmälle kasvatuksen teemaan, kun sammakkorouvan kutunsa kanssa esiteltiin. Spoilaamatta voin sanoa, ettei lopputulos kuitenkaan ollut juuri sitä, mitä odotin. Vaikka jakso olikin huomattavasti edellistä vauvajodaa painotteisempi. Mä sain mut joka tapauksessa miettimään Din Djarin ja vauvajodan kasvattajana. Läpi jakson näemme, miten lapsi ei tunnu ollenkaan noudattavan hänen käskyjään ja menevän melko lailla minne mieliin. Totta kai kyse voi olla tilanteiden huumoriarvostakin, mutta joka tapauksessa tämä jakso kasvattaa ajatusta siitä, ettei Din Djarin tosiaan ole oikea ihminen kasvattamaan vauvajodaa. Hän pystyy kyllä ehdottomasti suojelemaan häntä, mutta en näe lapsen ottavan juurikaan opikseen tilanteista, joihin he joutuvat. Tässä vaiheessa myönnän, etten ole asiantuntija, mitä tulee yksittäisten ohjaajien tyyleihin. Jos näytät minulle kohtauksen elokuvasta, tuskin pystyn sanomaan, kuka sen on ohjannut, ellen sitä entuudestaan tiedä. Myös ohjauksen kuvaaminen kielellä on minulle edelleen hiukan hakusessa. Mutta kun jakson lopputeksteissä näin tämän jakson ohjaajan olevan Peyton Reed, se tuntui oikealta. Niinpä tietenkin, ajattelin. Peyton Reed on komedia-elokuvien ohjaaja, jonka tunnen itse parhaiten Ant-Man-elokuvien ohjaajana. Miksi tämä naksahti päässäni niin oikean tuntuisena valintana on yhtäläisyydet tämän jakson ja Ant-Man-elokuvien välillä. Molemmissa tuntui olevan samanlaista huumoria sekä vähän erikoisempaa perhedynamiikkaa. Lisäksi tämän jakson lopun hämähäkkikohtaus tuntui kuin joku olisi katsonut Ant-Manin muurahaisia ja todennut, mitä jos tämä olisi kauhuelokuva? Tästä päästäänkin myös ajatukseen, mikä minulle tuli tästä jaksosta ensimmäisen kauden jakson 6 jatko-osana. Ensinnäkin pari hahmoa kyseisestä jaksosta tekevät yllättävän paluun, ja Din Djarinin vankikeikan seuraamukset saavuttavat hänet tässä jaksossa. Mutta ennen kaikkea ajatukseni menivät siihen, miten myös tässä jaksossa jakson tunnelma muuttuu päälailleen lopun lähestyessä. Siinä missä The Prisoner tuntui rujosto- ja slasher-elokuvien kohtaamiselta, The Passengerissa vaihtuu komediakauhuun. Jakso nimittäin alkaa todella hauskana. Huomasin nauravani ääneen useaan otteeseen. Välillä fyysiselle komedialle ja välillä hahmojen hauskoille repliikeille. Erityisesti paluun tekevä Amy Sedarisin hahmo Pelimotto sai muutaman erittäin hauskan lainin. Jos aiemmin pidin tätä hahmoa kivana lisänä sarjaan, nyt olen 100% hänen faninansa. Jakson puolivälin jälkeen Din Djarin, vauva Yoda ja sammakkorouva löytävät itsensä jättiläishämähäkkien pesästä. Erityisesti arachnofobisille tämä kohtaus on varmasti hyytävä. Ruutu täyttyy lukemattomilla määrällä isoja hämähäkkejä, joita hahmot joutuvat pakenevaan. Kohtauksessa on juuri sopivaa kiireen tuntua ja ylitsepääsemättömän ylivoiman aiheuttavaa painetta. Kaiken kruunaa jättimäinen hämähäkkiemo, joka on Din Djarin alustakin niin suurempi. Tätä kirjoitteessa tajusin myös, että se sopii hyvin jakson teemoihin kasvatuksesta. Ei liene sattumaa, että kyseessä on nimenomaan pienempien jättihämähäkkien emo, kun jakson nimikko matkustajakin on tuleva äiti ja päähenkilömmekin ponnistelee vauvajodan kanssa. Voisin ajatella, että kyse on myös siitä, miten pitkälle vanhempi on valmis lastensa puolesta menemään. Hämähäkkiemo ja Din Djarin ehdottomasti tuhoavat lapsiaan satuttavat paskiaiset tieltään, eikä sammakkorouvakaan ole välttämättä kaukana tästä. Sammakkorouvan myötä on hyvä puhua siitä, miten mahtavana sarjan tuotantoarvot ovat pysyneet. Erityisesti tässä jaksossa nukeilla, luultavasti tietokonegrafiikan tukemana, saadaan aikaan ihmeitä. Jakson alussa nähdään tohtori Mandible, joka tuntuu yhdeltä villeimmistä alien designista vähän aikaan. Kyseessä oli iso muurahaiskaveri, jota oli vaikea olla tuijottamatta. Myös itse sammakkorouva on aivan loistavasti tehty. On aivan mahtava, miten paljon tunnetta nukkeihin voi saada. Ja vauva Yodaa nähdään tässä jaksossa todella paljon tekemässä kaikenlaisia pikkuasioita. Nukkeen avulla maailmaan saadaan fyysinen tuntuma, joka luo vahvemman illuusion todellisuudesta. The Passenger muistaa myös Star Wars-maailman kummallisuuden. On aivan mahtavaa, että toimintafiguurin ja pehmolelun viereen saatiin tässä jaksossa sammakkonukke seikkailemaan.
jakson kulkeessa piti ihan pysähtyä hetkeksi ihailemaan, kuinka absurdi koko tilanne oli. Koska sarja myös luottaa itsensä niin vahvasti, ettei katsojana edes välttämättä tajua, kuinka hassua tämä kaikki on. Tällaista häpeämätöntä vilpittömyyttä on aina virkistävää nähdä, kun monet muut sarjat ja elokuvat ovat niin kyynisiä. Hauskaa oli myös, että Sammakko-rouva ei puhu ihmisten kieltä ollenkaan. Sen sijaan hän kurnutti erikoisella tavalla, mitä päähenkilö ei voinut ymmärtää. On maailmanrakennuksen kannalta hyvä, ettei välillä kaikki eivät ymmärrä toisiaan suuressa galaksissa. Se tekee jälleen maailmasta immersiivisemmän ja tarvittaessa voi auttaa luomaan lisää draamaakin. Ja lisäksi sen ansiosta nähdään Amy Sedaris puhumassa kuin sammakko, joten siitä en ainakaan valita. Verrattuna edelliseen jaksoon, kakkoskauden kakkosjakso The Passenger on selvästi pienemmän skaalan seikkailu. Tähän kuitenkin mahtuu paljon huumoria ja jännittäviä tilanteita, joten viihde ei sarjasta ole kadonnut yhtään minnekään. Taas kerran, muistakaa painaa sitä tykkään nappia, muistakaa tilata kanava ja jättäkää niitä positiivisia ja rohkaisevia kommentteja. Rakkautta ja kunnioitusta kaikille.